4, 3, 2, 1, aja. Näyttää loivalta vasemmalta siitä heti. Tiukkaa vähän. Anna mennä aukeen. Siitä vaan täyttää. Siitä lähtee nypyn jälkeen vasemmalle lähtee. Anna mennä vaan vielä. Siitä lähtee vasemmalta. Meen vaan. Vähän tiukempaa oikeeta. Aukee. On rytkyä. Vittu! Sieltä lähtee oikeelta. Mene vaan aukee, aukee. Mene. Nyppy täys siitä. Vittu näin, mihin se menee? Siitä oikeelle lähtee, oikeelle. Vasen, tiukka vasen. Oikeelle lähtee siitä tiukempaa, mutta... Anna mennä vaan. Kääntyy vähän. Kääntyy vielä. Kääntyy vieläkin. Vieläkin kerran. Nyt aukee. Siitä vasenta. Tiukkaa vähän lopussa. Tiukkaa vielä. Sitten lähtee oikealle. Eikö anteeksi vasen. Siitä nyppy täys. Et nosta. Anna mennä vaan. Hyvä. Siitä oma haluun mukaan mene suoraksi menee. Hyvä. Siitä valtio mutka oikein tiukka. Tosi tiukka. Hyvä. Sitten siitä täyttä. Lähtee mäen päältä oikeelle. Tiukkaa. Kirra lopussa. Aukee, aukee. Valtio mutka vasen. Hyvä. Hienosti tulee. Hyvä. Siitä vasen samanlaista. Loivempaa. Nyt täyttä oikeelle. Menee vieläkin täyttä. Hyvä. Hyvin tulee. Tiukempaa vasenta. Okei, hyvä. Samanlainen vasen. Siitä vähän tiukkaa. Siitä oikeelle menee sen jälkeen. Samanlaista oikeelle. Tiukkaa lopussa. Täältä tippuu oikealle alas. Mennä vaan. Hienosti. Siitä vaan. Suoraksi. Sitten tuolta lähtee vähän matka päästä vasemta. Kato vähän tää hyppy. Hienosti. Siitä vasenta. Aukee. Oikee lähtee tästä sitten. Hyvä. Anna syöttää vaan. Oikealle lähtee ylös. Kato vähän se. Vasen. Tiukka. Hyvä. Siitä oikealle lähtee. Oikealle jatkuu ilmeisesti vai vasen. Oikee. Tiukka. Hyvä. Vasenta siitä. Aukee. Siitä vähän tiukempaa vasenta. On tiukka. Tiukka. Tosi. Niin tuli jumalautaa. Siitä... Mene vaan oikealle. Sieltä päältä lähtee oikealle, sitten jatkuu. Hyvä. Sitten siitä on tiukka vasen alas. Luultavasti aukee. Ja sitten oikeeta tiukempaa. Nyt tulee sitten hyppy. Kato, otan rauhassa. Otan varmaan päälle tää. Ui vittu. Lähtisikään tuolta vasenta. Kato vähän. Hyvä. Sitten siitä lähtee oikeeta. Ja sitten lähtee nypyn päältä tiukempi vasen. On tiukka. Tiukka. Paskat olku auki. Sieltä päältä lähtee, päästä lähtee vasempaa, tiukempaa. Tiukkaa lopussa. Kirraa paljon. Vieläköhän kirraa. Sitä aukee. Hyvä. Siitä kyllä menee aika täyttä oikealle. Kato tää vähän, voi olla linjavika. Hyvä. Jatkuis oikealle minun mielestä. Jatkuu siitäkin oikealle. Sieltä on vähän tiukempi vasen. Nypyn päältä. Hyvä.
jatkuu vasenta vielä. Edolla vaan. Siitä on tiukka vasen. Tiukkenee vielä. Aukee. Onko saattaa tulla ehkä se paikka sinne oikea, olisiko tämä jo? On tämä. Joo, tää on se, tää on se. Tosi tiukka tää on. Hyvä. Siitä valtiomutka vasen. Valtiomutka vasen. Tiukka lopusta vielä sitten kirkataan. Ja sitä aukee. Sitten lähtee oikealle ylös sitten. Sieltä kanssa lähtee oikeeta, vähän tiukempaa. On tiukka, tiukka. Vetoo vaan ja aukee ja vasenta samanlaista. Vähän tiukkaa lopussa ehkä. Joo, tiukka. Hyvä. Hienosti tulee. Kympi tultu. Anna mennä vaan. Jatkuu oikeena tuolta. Jatkuu vieläkin oikeeta. Siitä antaa syöttää vaan. Nypyltä lähtee, nypyn jälkeen lähtee vasen. Aukee. Jatkuskohan vielä eteenpäin tästä, ne jatkuu vain. Sit siitä lähtee vasenta. Tiukkaa vähän lopussa, sit oikee ylös. Hyvin tulee. Jatkuu oikeeta vieläkin tästä, tiukkaa vähän tästä lopussa. Sit lähtee vasenta sen jälkeen. Oikeeta heti. Tiukko. Sit sieltä aukee. Tuolta lähtee vasemmalle aluksi, sit ehkä oikee. Tästä oikeeta. Vasen. Nyt antaa syöttää vaan. Vasemmalle lähtee. Tuolta tiukempi oikee. Ei vaan aukee. Tuolta tiukempi vasen. On tiukka, tiukkainen lopussa vielä. Sitten aukee oikealle päin. Sitten siitä vähän tiukempi vasen. Sitten jatkuu vaan oikealle ylös. Vähän kääntyy päällä, mutta aina mennä vaan. Siitä en nähä. Meneekö suoraan? Pitäis mennä. Mene vaan. Sitten tuolta lähtee luultavasti vasen vähän. Joo, anna mennä vaan, anna mennä vaan. Nyt anna soittaa vaan. Tää menee vielä nostamatta, mutta tosta en tiedä. Lähtee ehkä sen jälkeen oikealle. Kääntyy. En ristäis vasen. Hyvä. 13 tultu. Loivan näköistä oikeeta. Anna mennä vaan. Tuolta lähtee luultavasti vasenta. Kato vähän tässä nykyllä. Kato vähän. Anna mennä vaan kuitenkin. On tiukempi. Sitten aukee. Tuolta lähtee tiukka oikee. Tiukka. On tiukka. Siitä vasenta ylös. Kato vähän millä sitä on. Pitäis aueta. Aukes. Sit sitä tiukka. Loiva. Kato vähän nyt. Tiukka oikee. Aukee. Jatkuu samanlainen oikee. Aukee. Tuolta jatkuu samalla. Näköistä oikeeta. Kato vähän sen rytmiin. Aukee. Nyt voi antaa syöttää vaan. Mäenpä tarvitsee vasemmalle. Tiukkaa vähän lopusta. Vähän tästä kevenee. Veto vaan. Aukee. Hienosti tuli. Hyvä. Sitten sieltä lähtee vasenta.
vähän tiukemman näköistä. Aukeaa. Tuolta nypimältä oikealle nypyn jälkeen. Kato vähän miltä sitä on. Anna mennä vaan. Anna mennä, aukeaa. Sitten jatkuu tästä oikealle. Anna mennä vaan. Elää nosta. Hienosti tuloa. Siinä kato vähän. Vois mennä vasemmalle, mutta en oo mä kato ite. Joo, oikealle lähtee, tiukka oikein. Mennä vaan. Siitä vaan isompaa pykälää. Samanlaista vasenta, vähän tiukempi. Tiukka. Aukee. Kolmio, kato vähän. Joo, ei mitään. Tuolta nykyympältä saattaa lähteä oikealle. En tiedä milloin on välähtee. Anna mennä vaan, hyvä. Samanlainen vasen, vähän tiukempi, hyvä. Hienosti tulee. Pitäis mennä nostamatta vaan siitä. Joo, nyt on pitkää suoraa, pidät vaan rassa. Nyt menee vähän, nyt kääntyy linjoja vähän. Lähtee tuolta vasen, anna mennä vielä vaan. Tästä lähtee vasen, tiukka. On tiukka. Hienosti tulee, samanlaista oikeeta. Sitten lähtee vasenta. Tiukka. Hyvä, aukee. Tuolta nypyn jälkeen oikealle. Vähän tiukempi. On tiukka. Hyvin tulee. Kohta ollaan maalissa. Oikealle siitä. Maali virtu suoraksi. Anna mennä vaan. Hyvä.